Podcast. No niin, tervetuloa jälleen Renttaaja-podcastin pariin. Minun nimi on Simo Vilhunen ja tällä kertaa meillä on käsillä niin sanottu Bauma-spesiaali. Ja meillä on mukana tässä jaksossa Juho Perälä, tuote- ja hankintapäällikkö Rentalta. Morjesta Juho. Morjes, morjes. Ja sen lisäksi on Jarmo Niskala, kaluston hallinta- ja kehityspäällikkö niin ikään Rentalta. Morjes Jarmo. Morjesta, morjesta. Kerrotaan kuuntelijoille lyhyesti, että mitä olette miehiänne, niin kerrotko Juho lyhkäisesti, että mikä sun rooli Rentalla on? Joo, eli mä oon aika tuore renttaaja, että aloitin vasta tuossa maaliskuussa tänä vuonna tuossa niinku tuote- ja hankintapäällikkönä, eli hankin Renta Suomelle nostimet, kurottajat, hissit, mastolavat, trukit ja pinkkarit. Ja on tietysti mukana muissakin niinku hankintajutuissa, mutta se ei ole pelkkää niinku hankintaa, että sitten mä oon tänne niinku myynnille myös tukena, eli se on niinku se tuotepäällikkyys siinä, se titteli, ja eli niinku myynnin tukena ja sitten markkinoinnin tukena ja kaikkea, mitä niihin tuotteisiin niinku liittyy. Kyllä, eli konehommaa pitkälti. No mitäs sitten Jarmolla? Konehommaahan se täälläkin pitkälti on, että oikeastaan sen jälkeen, kun Juho on tietyllä tapaa saanut hommansa valmiiksi, niin sitten alkaa meikäläisen kenttä siitä, eli kalustohallintaa tehdään, kaikenlainen vakuuttamiseen, takuuseen, korjaukseen, huoltoon, muuhun ylläpitoon liittyvä kaluston niin kuin käytön aikaiseen kehittämiseen, että minkälaista ylläpitoa niille tosiaan tulee sitten myös tulevaisuudessa olemaan, niin semmoista kenttää yhteistyössä tuon meidän teknisen päällikön kanssa sitten tässä pyöritetään, ja sitten toi kaluston kehityspäällikön hattu menee sitten päähän, kun ruvetaan puhumaan telematiikasta ja rentasisäisten ohjelmistojen kehityksestä, että siellä tulee sitten aika paljon kanssa tehtyä yhteistyötä muun muassa Track Unity ja tietysti sitten konevalmistajien kanssa tuon koneista kertyvän datan suhteen ja sitten meidän oman rakkaan DigiOffisen kanssa sitten rentasisäisten softeja kehityksessä. Niin aika tämmöinen monipuolinen pesti. Jep, siltä kuulostaa. No, tämän päivän aiheena meillä on tosiaan Bauma-messut ja kaikki jännä, mitä siellä on tapahtunut ja miten se sitten niin kuin rentaa ja tähän konevuokraukseen liittyykään. Niin kerrotteko ensinnäkin, että mikä tämä Bauma on? Mulla on semmoinen ohut kuva, että se on rakennusalan kaluston ja myöskin kaivosalan kaluston tällainen ammattilaismessu ja ilmeisesti aikamoinen sirkus. Tänä vuonna siellä oli ilmeisesti 3200 näytteilleasettajaa 60 maasta ja melkein 500 000 vierasta 200 maasta Bauman virallisen tiedotteen mukaan. Mikä tämä Bauma on ja miksi se on teille tai teidän työlle tärkeää? No mä voin aloittaa vaikka tuossa, että sehän on ihan semmoinen valtava messu, missä on noin 15 semmoista, jos kuvittelee tuommoista Helsingin messukeskusta, niin siellä on 15 semmoista samankokoista hallia täynnä niitä näyttelijäasettelijoita ja sitten ihan valtavat ulkoalueet, missä on sitten nämä vähän niin kuin isommat koneet näytillä, ja se on niin valtava järjestää, että sehän järjestetään vaan niin kuin 3 vuoden välein, ettei edes joka vuosi, ja siellä on siis ihan komponenteista niin kuin valmiisiin koneisiin ja tätä niin kuin digijuttuja ja siis kaikkea, mitä liittyy tuohon niin kuin konealaan. Ja se tietysti kerää sinne kaikki isot valmistajat ja maahantuojat sinne samaan paikkaan, joten siellä on niin kuin kerralla mahdollista nähdä niin kuin ihmisiä ympäri maailmaa periaatteessa, ja on edelleen ymmärtänyt, että se on edelleen maailman isoin konemessu.
Eli sinne on kerätty tämmöinen valtava setti kerralla. Onko Jarmolla tuohon lisättävää? Kerro vähän, että mitä siellä on niin kuin nähtävänä. Voit mennä vähän myös siihenkin, että mikä se teidän agenda siellä tänä vuonna oli. No vain ja ainoastaan siitä syystä on lisättävä, että se on tosiaankin niin valtava kuin Juho tuossa kertoi, että se kuvaa hyvin sitä skaalaa, että sanotaan, että tuommoisesta pienestä niin kuin pikkurillin pään kokoisesta liittimestä sinne kaivoksessa, avolouhoksessa käytettävään niin kuin kerrostalon korkuiseen dumperiin, niin kaikki siltä väliltä on katettu siellä, että ihan komponenttivalmistajasta, kenen komponenteista ne koneet on rakennettu, niin sitten siihen kaikkein suurimpaan koneeseen niin on siellä sitten esillä ja tuoterepertuaari sitten näissä tuotekategorioissakin on sitten laaja, että siellä on henkilönostinta ja pyöräkuormaaja ja kaivinkonetta ja puominostinta ja nosturiautoa, torninosturia. Moni näyttelijäasettaja joutuu ihan niin kuin viikko tai jopa kuukausikaupalla rakentamaan omaa osastoaan sinne, että se ei tosiaankaan ole vaan tämmöinen niin kuin torstaina osasto pystyy ja viikonloppu ollaan messuilla ja maanantaina purku sitten, että on niin kuin järkyttävän kokoinen. Jos mittakaavasta kertoo yhtään se, että eräänä päivänä meillä oli siinä muutamia tapaamisia ja oltiin messuilla varmaan noin 9:stä sinne 5-6, niin tänä aikana niistä tapaamisista huolimatta niin kertyi noin 20 000 askelta siellä messualueella, ja päivähän oli tosiaan vasta, niin kuin puhuttiin alkuillasta, kun lähdettiin sitten vielä niin kuin normaaliin illanviettoon hotellille ja kaupungille ja näin edespäin, niin kertoo aika paljon siitä, että minkälaiset välimatkat ja minkä kokoinen alue se on. Joo, aikamoinen rupeama. Kyllä, ja mikä rentan niin kuin rupeama sitten oli, niin kyllähän me tietysti alan uusimpia tuulia ja valmistajien hehkutusta lähdettiin sinne hakemaan, sitä tietysti osittain saatiinkin, että osa tapaa yhteistyökumppaneita ja osa etsii uusia tuotteita, meillä se oli ehkä molempia, että nähtiin vanhoja tuttuja ja tavattiin sitten muutamia uusiakin tuttavuuksia, että kyllähän siellä niinku semmoisen hyvän läpileikkauksen siihen konealan niinku nykyhetkeen ja tulevaisuuteen sitten saa osittain ehkä lähitulevaisuuteen, mutta kyllä siellä sitten näitä sanotaan tämmöisiä kiintopisteitäkin löytyy. No oliko tämä kuinka mones kerta teille henkilökohtaisesti, kun olitte mukana siellä? Oliko ihan eka kerta jompikumpi teistä? No, mulla oli nyt taisi olla kolmas kerta, että vähän jo tietää, että missä on mitkikin alueet ja mihin kannattaa keskittyä ja ei kannata ihan haalia. Että me oltiin 3 päivää ja ne oli kyllä aika niin kuin täynnä ne päivät, vähän sopi tapaamisia sun muita, niin viimeiselle päivälle ei juuri sopinut enää sitten mitään tapaamisia, että jää sitten oikeasti aikaa katsoa vähän ympärillekin, että kyllä niitä siellä niin kuin nähtävää olisi koko viikoksikin. Että. Joo, itsellä oli ensimmäinen kerta mutta konkarit oli kyllä hyvin niin sanotusti pelotellut, että oli sille aika hyvä mielikuva siitä, että mitä tuleman pitää, mutta kyllähän siellä tietysti vaikka Liberin osasto, niin sitä ei oikeastaan usko ennen kuin sen näkee, että kuinka iso se on ja miten niin kuin valtava työ siihen on varmasti mennyt sen pystyttämiseen. No tästä tuleekin mieleen, että kenenkä osasto teki suurimman vaikutuksen? No tietysti koollaan varmaan Liberi hakee vertaistaan siellä ehkä hyvänä kakkosena tulee joku Caterpillar tai Komatsu aika tasaväkisenä kakkosena, mutta ehkä semmoinen niin kuin mieleenpainuvin yllättävin juttu oli se, että kun tultiin messualueelle sisään, niin meidän kotimainen Avantti oli heti siinä portilla vastassa ja heillä oli tämmöinen puolipallon muotoinen
halli sitten siinä ja sinne oli sitten vihreitä koneita laitettu iso ympyrää, niin se oli varmaan semmoinen, mikä niinku havahdutti, että Müchenin asti päädyttiin ja Avantti oli ensimmäisenä sitten vastassa, niin se jäi kyllä mieleen. Joo, no oikeastaan samat vähän mitä Jarmuseni sanoi, ja Vakkerilla oli kanssa tosi iso osasto ja hienosti järjestetty, ja kyllä sitten noin kaikki niin kuin nostin, kyllä ne on aina vaikuttavan näköisiä, kun on isolla ja puominostimiakin pystyssä osastolla, ja kyllä niitä on aina hieno mennä katsomaan ihan pienempiäkin tuommoisia nostin valmistajia. No oliko Rentalla siellä omaa osastoa vai olitteko te vaan niin kuin henkilöjäseninä siellä liikenteessä? Meillä ei ollut osastoa, me oltiin vaan siellä tutustumassa tuotteisiin. Joo, aika pieni porukkahan meitä lähti ja siellä nyt yleensä ei ihan hirveästi vuokraamoilla ole semmoisia niin kuin omia osastoja, että taisi olla tämä Zeppelin Rent, joka on niin kuin Caterpillarin kanssa kytköksissä, niin heillä yleensä siellä on, mutta muuten siellä ei hirveästi niin vuokraamojen osastoja ole. No mites tällä kertaa teemoiksi nimetty digitalisaatio ja vastuullisuus, ja ne on molemmat vahvoja tällaisia kehityksen ajureita näillä aloilla tulevaisuudessa, toki myös Rentalla isoja teemoja, niin miten nämä teemat näkyy tämän vuoden Paumassa? Selkeästi sähköistyminen ja vety tuli näistä konetuotteista esille, että siellä ihan niin kuin voiko sanoa, että joka toisella osastolla oli joku uusi sähkökone tai sitten vedyllä toimiva, ehkä enemmän prototyyppi, mutta sähkökoneissa semmoinen selkeä läpileikkaus oli, että siellä oli jo valmiita tuotteita, että oikeastaan semmoisia protoakkukoneita niin ei hirveästi kyllä näkynyt, että kyllä joka valmistaja, kuka oli sähkökoneen sinne tuonut, niin osasivat sille hintalappua asettaa ja jonkunnäköistä suuntaan antavaa toimitusaikaa sitten laittaa. Toki me kaikki tiedetään, mikä se tilanne tällä hetkellä on esimerkiksi autojen toimitusajoista, niin samoista akuista kilpaillaan, niin sille täytyy tietysti aina laittaa pieni asteriski sinne päivämäärän perään. Ja digitalisaatio, niin tämä telematiikka kyllä puhuttaa sielläkin, että moni valmistaja tuo omia ratkaisuja, omia palveluita, onko ne sitten rakennettu jonkun tunnetun toimittaja palveluiden päälle, mutta tämmöisiä niin kuin joko brändattuja tai kokonaan omia ratkaisuja, niin kyllä kovasti siellä tuotiin ilmi. Joo, toi vastuullisuus näkyy erityisesti just, mitä Jarmokin sanoi, että vielä noin 3 vuotta sitten, niin puhuttiin niin kuin ensimmäisistä hybrideistä, ja se oli silloin niin kuin kova juttu, ja silloin oli niin kuin osastolla niin kuin hybridit oli se juttu, ja sitten oli näitä ensimmäisiä niin kuin vähän konseptikoneita, vähän niin kuin, että tämmöistä nyt voisi sähkökurottaja ja muuta tulla, ja nyt sitten tuolla, niin ei siellä enää oikein hybridistä puhuttu mitään, että se on enemmän sitten, kaikilla oli näitä sähkökoneita, niin kuin Jarmo mainitsi, että sieltä löytyy aina kurottaja, pikkukaivuri, entistä enemmän nostimalleja, jotka on niin kuin akkukäyttöisiä, ne nyt on, nostimet muutenkin ollut perinteisesti aika pitkään jo akkukäyttöisiä, mutta tämmöiset perinteiset dieselmallit alkaa tulla niin kuin isompaa ja isompaa puomikonetta akkukäyttöisenä. Sitten oli esimerkiksi näitä, aika paljon oli esimerkiksi maan tiivistäjiä, jotka on niin kuin akkukäyttöisiä, ja sekin oli mun mielestä niin kuin äkkisesti silmäilyllä niin mennyt todella paljon eteenpäin se tekniikka, että siihen on nopeasti vaihdettava joku batteri ja toinen menee lataukseen, että vähän niin kuin näissä käsikoneissa, porakoneissa ja muissa, missä kanssa on mennyt tosi pitkälle jo toi akkukäyttöisyys, en tiedä, tuokkia mieleen enää semmoisia niin kuin käsikoneitakaan hirveästi, missä olisi piuha kiinni, että tarvitsisi piuhalla virtaa saada, vaan ne on melkein kaikki jo akkukäyttöisiä. Kuulostaa siltä, että kehitys on itse asiassa aika nopeata tässä rakennuskoneiden alalla kautta linjan. Yhdyttekö tähän näkemykseen ja oliko siellä sitten vielä jotain kuitenkin sellaista, missä niin kuin tavallaan vanha pitää pintansa? No
kyllä se kehitys on nopeata, mutta kyllä sieltä vielä puuttuu ne niin kuin ihan isoimmat koneet tietysti. Siinä on se just se raja, että mihin asti pystytään niin kuin järkevästi vielä akkukoneita tekemään, vai onko se sitten vety tai muu ratkaisu sitten semmoisissa isommissa koneissa. Siellä nyt jotain yksittäisiä isompia jyriäkin oli jo niin kuin akkukäyttöisenä. Ja sitten tuolla ehkä tuli aika paljon esille sitä, että ei se ole välttämättä enää sitten, että onko siinä hirveän montaa akkua, vaan siinä oli sitten latausvaihtoehtoja ja niin kuin latureita. Et esimerkiksi joku iso kurottajakin, semmoinen 17, mikä siellä oli, niin siinä oli ihan sitten samat nämä niin kuin laturiominaisuudet kuin autojen lataamisessa, eli sama pistokekin, niin kuin Type 2 ja näin poispäin. Eli se varmasti äkkiä voi muuttua sille, että ei tehäkään enää ihan mahdottoman isoilla akuilla, mutta panostetaan siihen niin kuin latausnopeuteen ja niiden koneiden niin kuin ladattavuuteen. Et sitä kautta se kehittyy varmasti vielä tosi nopeasti. Että. Kyllä. Olennaistahan on se just se käytettävyys, että sitten jos tarvitaan iso akku, iso vaikka range, jos tälleen niin kuin maallikko ajattelee vaikka ton auton kannalta, niin jos ne normaalit matkat on semmoisia, että ei ikinä tarvitse sitä isoa kapasiteettia, niin miksi sitten sellaista laittaisi, näyttäisi siis siltä, että sitä aletaan miettiä totakin kautta. Onko sitten niin kuin jotain tämmöisiä akkujen vaikka standardisoinnissa nähtävissä, että sieltä olisi tulossa jotain semmoista globaalia standardia, tai onko valmistajilla omia, niin että ne kävisi ne akkupaketit, tai jotkut, kun puhuit sitä vaihdettavuudesta, niin entistä enemmän sitten niin kuin ristiin eri laitteiden kanssa. Kyllä ne taitaa enemmän olla vielä niin kuin valmistajakohtaisia, että ei taida ihan hirveästi ristiin pystyä, mutta sitten tietysti just noissa isommissa koneissa, niin jos ne on niin kuin tämmöisenä Type 2 sopivalla, niin laturit tietysti sitten sopii keskenään, mutta akuissa mun mielestä aika lailla niin kuin valmistajan omia kehittämiä sitten juttuja, ja tällä oli myös tällä Avantilla, tällä niin suomalaisella valmistajalla, niin nekin on ruvennut nyt niin kuin akkuja kehittelemään ja myymään, että se oli myös mukava nähdä, että niin kuin Suomestakin löytyy tuommoista niin kuin osaamista, että ne rupeaa niin kuin akkubisnekseen kanssa mukaan. Että. No oliko siellä akkuteknologiassa jotain niin kuin uutuuksia tai prototyyppejä, että itse olen esimerkiksi kuullut niin kuin vaikka jostain niin sanotuista suola-akuista, että sinne yhä vähemmän tarvittaisiin niin kuin näitä maametalleja. Oliko siellä mitään sellaista nähtävissä? No ei oikeastaan niin kuin Baumassa tullut vastaan semmoisia mullistavia, että siellä itse asiassa vähän ehkä hakusas vielä se kultainen keskitie varsinkin niin kuin pohjoisen olosuhteiden osalta. Tässä Avantiakussahan oli tämmöinen nestekierto olemassa, millä pystytään sitten niin kuin tasaamaan tätä niin kuin kylmän tai kuuman vaikutuksesta aiheutuvaa niin kuin hallaa tälle akulle rangein osalta, että mikä ehkä niin kuin tuossa, jos vertaa vaikka autoteollisuuteen tai käsityökaluihin, akkutyökaluihin, niin ehkä siinä mielessä koneala hiukan tulee vielä perässä, että varmaan siellä vedyssä ollaan niin kuin siellä vähän niin kuin samoissa kerhoissa vaikka autoteollisuuden tai muun niin kuin liikkumisen saralla, mutta tässä akkuhommassa niin ehkä vähän vielä katsellaan ja koitetaan hyödyntää olemassa olevia ratkaisuja. Et se näkyy muun muassa tuossa, mitä Juho mainitsi tuosta lataamisesta, että siellä hiukan vielä emmitään sen että mikä on sitten se standardisoitu pistoke ja latausratkaisu sitten kussakin koneessa. Et mikä on varmasti niin kuin yleisessä käytössä ja hyväksi todettu on tämä trukkipistoke, mut mä näkisin kuitenkin, että onko se sitten parempi ryhtyä siirtymään tähän Type 2:een, ehkä CCS kovemmilla latausvirroilla. Et tämä hakee myös vähän vielä huomioon siellä. Et ehkä vähän semmoinen niin kuin tunnusteleva ilmapiiri vielä sen, niin kuin sen lopullisen muotoutumisen osalta oli, että se sähköistyminen oli selkeästi nyt lyönyt itsensä läpi, mutta mihin se yleinen linja sitten muotoutui, niin se nähdään varmaan sitten seuraavassa Baumassa, että mihin se on päätynyt. No miten se vety sitten, mainitsit, että se oli
se oli siellä läsnä, ja se on kuitenkin sellainen, jos just vaikka taas autoihin vertaa, niin ehkä semmoinen, mistä on ollut vähemmän puhetta, niin minkälaisia huomioita teit vedyn suhteen? No edelleen pitäydyn tota Pauman perusteella siinä arviossani, että varmaan niin kuin lähitulevaisuuden osalta raskaammat koneet, puhutaan niin kuin isoista tela-alustaisista kaivinkoneista, dumppereista, louhoskoneista ja niin edelleen, niin siellä varmaan se vety tämän tota konstruktion koon ja tota, niin polttoaineen varastoinnin takia niin pysyy niin kuin oleellisena vaihtoehtona, vaikkakin näissä koneissa se paino ei ole niinkään ongelma, mutta kasvaako nykytekniikalla akkujen volyymiseen fyysinen tilavuus sitten niin isoksi, että se rupeaa haittaa muuta koneen käyttöä, niin se niin kuin paistoi ehkä läpi, että isoja koneita, vedyllä toimivia koneita siellä oli. Mutta mikä oli niin kuin ehkä sit uusi tuttavuus ja semmoinen iloinen yllätys, niin yksi valmistaja esitteli vetygeneraattoria siellä, ja tämähän on nyt sitten mielenkiintoinen tämän sähköistymisen kannalta, että jos pystytään toimittamaan vihreätä vetyä työmaalle tämmöiseen vetygeneraattoriin ja tuotetaan sillä sitten sähköä näihin tota akkutoimisiin laitteisiin, niin olisiko tässä nyt sitten tämmöinen portti siihen päästöttömään työmaahan jollain aikavälillä. Toki vedyssä on edelleen se hintapaine turhan kova, että kustannus nousee siellä aika rajusti, ja mikä sitten on vedyn saatavuus 5 vuoden, 10 vuoden aikajänteellä, niin se on vielä aika monen kysymysmerkki, vaikka selkeästi näkyvissä on kovia panostuksia. No siihen voidaan varmaan ottaa uusi tsekki sitten seuraavan Bauman kohdalla, eli onko se sitten 2025, milloin sinne seuraavan kerran teillä reissu tulee. No miten sitten koneiden itseohjautuvuus? Oli mainittu, että autonomiset koneet olisi ollut jonkinlainen tämmöinen alateema, niin oliko siihen liittyen jotain kiinnostavaa esillä? No ainakaan tuossa niin kuin nostin ja kurottajapuolella ei ainakaan juurikaan semmoista näkynyt, että se voi olla enemmän sitten tuolla niin kuin kaivospuolella, mä luulen, mihin se viittaa. Mutta sitten siellä oli joku tällainen, että huoltoon liittyviä juttuja pystytään niin kuin etänä niin kuin tukemaan tota korjaajaa, että oliko se niin, että se pystyi niin kuin jollain 3D-laseilla tai tämmöisellä VR-laseilla pystyi niin kuin saamaan apua siihen niin kuin koneen niin kuin troubleshootingiin, niin kuin ongelmatilanteisiin. Mutta mä en sitä niin kuin livenä siellä nähnyt, mutta on niin sitä jotain luin, että pystytään niin kuin tukemaan sitä korjaajaa siinä niin kuin etänä, että mikä vikana voisi olla tai ohjaamaan, niin se oli yksi mikä tuli niin kuin ekana mieleen. Mites Jarmo, havaitsitko jotakin tuohon liittyen? Oliko siellä, tuleeko robotit rakennustyömaalle jossain muodossa vai onko se edelleenkin niin, että se on liian kaoottinen tavallaan muuttuva dynaaminen ympäristö versus sitten kaivos, jossa prosessit on ehkä enemmän tavallaan niin kuin suljettuja? No täytyy myöntää, että oikeastaan kaivososastoon en juurikaan tutustunut sillä silmällä, että tosiaan niin kuin Juho sanoi, niin siellä varmasti näkyy enemmän, ja niin kuin sanoit myös, että se on suljetumpi ympäristö, mutta kyllä sitten taas, kun käytiin täällä, Paumassa oli tämmöinen startup-osio, niin siellä käytiin sitten tutustumassa myös, niin kyllä siellä taas sitten oli ihan robotteja, että siellä oli tämmöinen Boston Dynamicsin koirarobotti, mikä sitten teki jotain asioita. Se oli lähinnä ilmeisesti joku näköinen tutkimusprojekti, mikä siinä oli kyseessä, mutta jos ajattelee vaikka sitä Boston Dynamicsin robottia, niin sehän alkaa kyetä jo aika hankalassa ympäristössä kulkemaan omatoimisesti, niin vois ihan lähitulevaisuudessakin mahdollistaa tiettyjä asioita ratkaisemista työmaalla robotiikkaa hyödyntäen nimenomaan tämmöistä niin kuin autonomista tai puoliautonomista robotiikkaa. Et tietysti tämmöinen etukäteen ohjelmoitu robotiikkahan on jo työmaalla, että Paumassa oli myös tämä Hilti Jaibot esittelyssä, jolla näitä kattoporauksia pystytään tekemään BIM-mallien perusteella, ja se on käsittääkseni ollut tuossa
tuossa Suomessakin YIT:n yhdellä työmaalla nyt testissä, mitä somea on tuossa seurannut, niin tämmöisiä niin kuin sovelluksiahan näyttää jo tulevan ja ovat ilmeisen hyödyllisiä, kun ajattelee, että ihmiset pääsee eroon hartia yläpuolisesta kannattelu- ja nostotyöstä ja lähdetäänkö siitä sitten eteenpäin, että kannetaan tavaraa kerrokseen robottivoimin tai käydään vaarallisempia kohteita sitten tarkastamassa robotin kameran välityksellä ja näin edespäin. Kyllä, itsekin on joskus vesivahinkohommissa kattoja jyrsinyt tuommoisella hilti DG-150-sellä olisiko ollut, niin ei siinä kyllä kauaa jaksa niin kuin ylöspäin sitä maalipintaa sieltä raaputtaa, että varmaan robotti siinä olisi tehokkaampi. Jännä nähdä, että mihin nekin tulee kehittymään. No, oliko jotain muita semmoisia kuumia puheenaiheita? Kävitte sitten katsomassa jotain puheenvuoroja, että olisiko siellä jotain semmoisia muita trendejä vielä haisteltavissa? Kyllä mä sanoisin, että ne tämän vuoden Bauman nyrkkisäännöt aika pitkälti tässä tuli, että kyllä se vaihtoehtoiset käyttövoimat kautta sähköistyminen ja sitten digitalisaatio, niin kyllä ne vaan niin kuin on nyt se läpilyövä voima sielläkin. Mm. Ja ehkä se, mikä niin kuin jäi päällimmäisenä mieleen, on se, että kuin invested in valmistajat on tässä hommassa, että niin kuin Juho just tuossa sanoi, että edellisen Bauman aikaan niin mietittiin, että olisiko hybridi se vai olisiko se sähkö, niin nyt ei enää mietitty, mitä tehdään, vaan nyt oltiin niin kuin selkeästi jo tuotteistamisvaiheessa ja semmoisia niin kuin esimerkiksi tämä latausmuoto, niin ihan tämmöisiä selkeitä niin kuin nyansseja enää hierotaan, että nyt vaan niin kuin tietyt tekniikat lähtee rullaten kehittymään sitten ja tavallaan niitä pääsuuntia on huomattavasti vähemmän kuin aikaisemmin. Eli kenenkään ei sinänsä tarvitse enää niin kuin epäillä, että tuleeko nämä sähkökoneet yleistymään? No ei tarvitse epäillä, että kyllä ne tulee ja niitä on jo paljon käytössä. Ja sitten tietysti tuollaisen yleisenä puheenaiheena aika paljon siellä tietysti maailman tilanne pyöri ihmisten mielissä, tietysti mitä tapahtuu tuolla Ukrainassa ja mitenkä sitten ylipäänsä korona ja kaikki tämä niin kuin materiaalipula sun muu on vaikuttanut tuohon valmistajiin, niin se oli kyllä ihan mielenkiintoinen kuulla sitten niin kuin eri valmistajan kannalta, että minkälaisia haasteita heillä on ollut tässä nyt viime vuosina. Ja silti niin kuin mun mielestä positiivisen oli, että aika paljon oli kuitenkin uusia malleja sun muita siellä niin kuin esillä, vaikka on ollut koronaa ja muita haasteita, että silti on niin kuin kehityspuolella ollaan saatu silti eteenpäin tehtyä, vaikka onkin aika niin kuin poikkeuksellisia vuosia ollut tässä. Mm. Yksi itse asiassa tuli mieleen, täytyy mainita, mitkä oli ehkä semmoisia, saatto sivulauseessa olla puheenaiheitakin, mutta mitkä oli monelle yllätystä tai ehkä hämmästelyä, tiedettiinhän se jo hetken aikaa, niin isot amerikkalaiset nostinvalmistajat ei ollut paikalla, ja sitten eurooppalaiset maasiirtokoneita tekevät JCP ja Volvo, heillä ei ollut poikkeuksellisesti osastoa tämän vuoden Baumassa, niin ne oli varmaan semmoisia, mitkä hieman puhutti sitten. No esitettiinkö siellä jotain spekulaatioita, että mistä tämmöinen voisi sitten johtua? No mä luulen, että se on ne kustannukset on yksi asia. Toinen voi olla, että onko kaikilla valmistajilla ollut sitten välttämättä niin paljon esitettävää, että kannattaa todella, se ei ole mikään halpa messu, niin kannattaako sitten tuoda hirveätä osastoa, jos ei ole hirveästi uutta. Ja sitten tietysti, mikä aiheutti sinne ihmetystä, niin eihän ne messuosastot, missä siinä aikaisemmin on ollut Geniet ja JCP ja Volvot, niin ei ne tyhjiä ollut, vaan sinne oli tietysti tullut sitten tämmöisiä kovasti Eurooppaan pyrkiviä kiinalaisia valmistajia. Tietysti kovasti ne pyrkii tänne markkinoille. Sekin oli tietysti ihan mielenkiintoista nähdä just sitten niitäkin osastoja, että miten tuo niin kuin aasialaiset tai kiinalaiset valmistajat, niin minkälaisia ne niiden koneet on ja mitä ne on tuonut uutta sinne. Että.
Oliko se nimenomaan Kiina, joka oli kasvanut, vai oliko siellä jotain vielä muita markkina-alueita, mistä olisi niin kuin tullut entistä tai aikaisempaa enemmän niin kuin tuota näytteille asettajia? No, kyllä se ainakin tuossa Nostin puolella niin aika paljon näitä kiinalaisia valmistajia oli siellä, mitä ei aikaisemmin ole ollut, että siellä on niin kuin Zoom Lion, LG, MG, Dingli, no se on tainnut aikaisemminkin olla, ja Sinobuumi, että nämä merkit on muutenkin tässä nyt viime vuosina aika kovasti panostanut tuohon Eurooppaan, että niillä on jakelukeskuksia ja jonkinlaisia pääkonttoreita myös Euroopassa, että on ne saanut varmasti tämän niin kuin, huonon saatavuuden myötä niin vähän jalansijaa Euroopassa, että heillä on ollut toimittaa ja saavat niin kuin paremmin konetta tarjolle kuin nämä jenkkivalmistajat, niin kyllä se siellä niin kuin näkyi vahvana. Että. Siitä piti vielä kysyä, että kun vastuullisuus oli teemana, niin ajattelette itse siitä, että oliko se siellä messuilla periaatteessa vaan niin kuin siitä ympäristön näkökulmasta, vai oliko siellä sitten näitä inhimillisiä muita niin kuin vastuullisuuden piirteitä niin jotenkin käsitelty, että minkälainen fiilis teille jäi siitä? Kyllä se ehkä enemmän tuonne niin kuin päästöttömyyteen ja sinne puolelle niin kuin kallistuu enemmän, että päästöttömyysakku puoli ja se niin kuin mä luulen, että se on niin kuin enemmän näkyy siinä kuin mikään muu puoli. Että. Se on varmasti, että siihen pystyy kuitenkin nämä valmistajat isosti vaikuttamaan, että eletään isoa murrosta, niin se luultavasti korostuu siellä sitten. Kyllä. No, minkälaista, saitteko te jotakin mielenkiintoista palautetta niin kuin ihmisiltä, jota tapasitte, niin rentaa päin? Oliko rentan tekeminen huomattu jotenkin markkinoilla tai tuliko sieltä jotain viestiä? Kyllähän renta on huomattu. Jos ei ihan ympäri maailmaa, niin ainakin ympäri Eurooppaa. Että kyllähän meidän tarinaa ihastellaan ja hämmästellään tuolla ehkä joku vihasteleekin, mutta aina kielen kannat kirvoittaa, kun vastapuoli aamassakin kuuli, että ollaan rentalta, niin kyllä kovasti sai vastailla kysymyksiin ja mielellään esittelivät koneita. Et meidät on selkeästi tunnistettu meidän strategiakin tai visiolinjaa, että ollaan moderni toimija, niin sellaiseksi meidät on tunnistettu ja ollaan selkeästi haluttava kumppani tuolla konevalmistajien ja niihin liittyvien palveluiden tarjoajien piirissä. Joo, eli tämmöinen klassinen, mitä ne meistä ajattelee, niin ilmeisesti positiivisia asioita pääasiassa. No joo, kyllä, ja se oli tietysti suomalaiselle suuri hämmästys, että meistä voidaan ajatella myös hyvää. Kyllä. No päätös sanoiksi tämmöisessä yhteenvedossa oli nostettu Andreas Klauserin eli Palfingerin CEO:n sanat, jotka suunnilleen vapaasti suomennettuna menee, että maailman johtavana ammattitapahtumana Bauma antaa näyttelijä asettajille ja vieraille mahdollisuuden kokea tulevaisuus jo tänään. Niin oletteko samaa mieltä tämän lausunnon kanssa, ja jos ootte, niin miltä se tulevaisuus nyt sitten näyttää, jos sitä jotenkin vetäisi yhteen sitä teidän näkemään ja kokemaan siellä Bauma-messuilla? No, sanotaanko, että et kyllä tuossa osittain perä on, että et eihän tässä lähialueella ole toista tapahtumaa, jossa noin laajalla skaalalla pääsisi yhdessä paikassa tutustumaan konekalustoon ja niihin liittyviin oheisasioihin. Ehkä semmoisen tarkennuksen vielä tekisin herra Klauserin lausuntoon, että varmaan niin kuin Baumassa näkyy kuitenkin hiukan se lähitulevaisuus ja sitten se kauemman tulevaisuuden visio, että tosiaan niin kuin sitä viime Baumaa tuossa muisteltiin, niin loppujen lopuksi aika paljon muuttuu, että täysin niin kuin hypättiin pois sieltä hybridimaailmasta, niin tämmöinen muutos saattaa tulla nyt sitten tässäkin välissä jonkun osa-alueen osalta, mutta kyllä mä osittain allekirjoitan. Joo, kyllä mä olen kanssa ihan silleen
samaa mieltä, että kyllä siellä, niin kuin, siellä on niin paljon ja se koko periaatteessa alan porukka on siellä ja se sen saman Bauman aikana tapaat niin, kuin, niin paljon niin kuin ihmisiä, sä kuulet, että mitä he suunnittelee, mitä on niin kuin, nyt on tapahtunut, tulevaisuudessa tapahtuu ja tota, tosiaan niin kuin se kehitys on ollut tosi hurjaa, että niin kuin, sieltä Baumasta, kun mä oon siellä ekan kerran käynyt, niin on ne koneet aika paljon muuttunut sinne noin niin kuin tota, 6 vuodessa tai mitä tässä nyt aikaväli onkaan, niin tota, se kehitys on tosi nopeata, että kyllä tässä ihan mielenkiintoisena sitten taas 3 vuoden päästä menee katsoa, että onko ne toteutunut sitten ihan noin, että mihinkä ne niin kuin akkukoneet kehittyy ja onko siellä sitten jo 3 vuoden päästä niitä vetykoneita ja onko sitten niin kuin verkosto tai infrat niin kuin kehittynyt vai mihinkä noi, niin kuin, mihin suuntaan se sitten menee tuossa, mutta tota, kyllä se on aina semmoinen todella kiva käydä siellä ihmettelemässä oikeasti semmoista ison maailman menoa. Että. No päätetään homma siihen, että tota, jos vähän saan kuulla teiltä, että no mites nyt sitten vuosi on kääntymässä uuteen 2023, minkälaisia odotuksia teillä on sille vuodelle oman position, oman duunin suhteen, niin kuin voi ottaa tästä Baumasta, että jos sieltä tuli jotain viisautta tai sitten tota ihan yleisestikin, niin kuin minkälaisia teemoja, minkälaista vuotta odotatte ensi vuodesta? No, mä voin aloittaa, niin tota, kyllä nyt tietysti yleisesti rentalla vauhti on hurjaa, sanotaanko näin, että kyllä tässä tulee ensi vuodestakin varmasti todella kiireinen vuosi ja hankintapuolella on tietysti omat haasteensa just näiden saatavuuden ja toimitusaikojen ja hintojen nousun suhteen, mutta tota, kyllä meillekin tota, ensi vuonna sitten aika paljon tulee näitä niin kuin uusiakin malleja, mitä Baumassakin oli esillä Nostin puolelle varsinkin, että et tullaan näkemään uusia akkukäyttöisiä puominostimia ja kyllä, mä luikkaan, että tulee niin kuin työntäyteinen vuosi myös ensi vuodesta. Mitkäs fiilikset Jarmolla on tulevaa vuotta kohtaan? No kiireestä ei ole kyllä kysymystä, mutta tota, mikä voisi olla semmoinen oma tota, kiintopiste ensi vuonna, niin kyllä mä luulen, että se kuitenkin edelleen pyörii tuolla meidän digikehityksessä ja varmasti se, miten me ollaan ryhdytty hyödyntämään tuota telematiikkaa ja mitä juttuja meillä ensi vuonna tulee ulos, niin mä luulen, että siellä on ne varmaan kaikista niin kuin mielenkiintoisimmat kiintopisteet tällä hetkellä, että tulee olemaan varmaan todella siistejä juttuja myös meidän oma henkilöstö ja asiakkaiden mielestä sitten, mitä ensi vuonna saadaan tuutista ulos. Ja totta kai sähköistyminen tässä meilläkin puhuttaa ja teettää töitä. Tosiaan, niin tietysti toi sähköistyminen, niin kyllä me varmastikaan sen vuonna testaillaan sitten tämmöisiä litiumkäyttöisiä nostimiakin enemmän ja muitakin laitteita tulee ja koko ajan tietysti seurataan, mitä tapahtuu, että tota, se on aina mielenkiintoista sitten oikeasti konkreettisesti nähdä niitä koneita ja ajaa itse niitä koneita ja saada fiilis niistä, että tota, tässä just innoissaan jo vähän odotteleekin, että saadaan niitä ensi vuoden uusia malleita sitten testiin, että pääsee itse ihan ajelemaan niillä tuonne, tota, kun ne on saapunut Suomeen, niin se on aina parasta. Ja siitä sitten myöskin asiakkaiden käyttöön vissiinkin. Niin kuin. Juu, siitähän ne lähtee heti. Suuri osa koneista, mitä tulee, niin niille on jo asiakas valmiina, että kun kone tulee Suomeen ja se varustellaan, niin siitähän se melkein jo sille asiakas on valmiina sitten. Kun tiedetään päivä, kun se on tota valmis, niin tota, asiakkaalle sitten menee. Hieno homma. Hei, tota, tässä oli mun puolesta kysymykset ja jutut liittyen Baumaan ja tähän podcastiin, niin jos teillä tulee vielä joku kuriositeetti sieltä messulta mieleen, mikä jäi tuossa tota sanomatta, niin saa nostaa, taikka sitten sanoo ihan terveiset asiakkaille, työkavereille, muille kuuntelijoille, niin tota, voidaan alkaa päättelemään tätä rentaa ja podcastia pikkuhiljaa niiden myötä sitten tähän. Ei, oikeastaan tässähän tuli aika paljonkin asiaa ja tota,
kiitoksia vaan kuuntelijoille ja oli hauska päästä tämmöiseen podcastiin, että kiitoksia kutsusta. Että. Kiitos kun tulit. Mites Jarmo? Ei tässä varmaan kummempaa. Asiakkaille tietysti semmoiset terveiset, että rohkeasti vaan renta iisiä käyttöön. Sieltä saa paljon hyötyjä irti. Joo, sieltä vissiin siihen telematiikkahommaankin pääsee sitten käsiksi, eikö niin? Kyllä. Jes, kiitoksia Juho Perälä, kiitoksia Jarmo Niskala. Tämä oli Rentta ja podcast ja Pauma Special. Ei muuta kuin seuraavaan jaksoon ja sieltä taas jotain mielenkiintoista uutta konevuokrauksen ihmeellistä maailmasta.